Suomen sotaveteraanien perinnetiedon keräystä haastattelukertomuksien muodossa. Haastattelun ja nauhoituksen tekijänä Pirjo Pekkola. Tänään on heinäkuun 24. päivä 1998 ja minulla on haastateltavana Helvi Lampinen. Kertoisin kuitenkin tähän historiallisen asian, joka koskettaa kaikkia Suomen naisia jollain tapaa. Vapaaehtoinen lottatyö alkoi Suomessa vuonna 1921 Paani Luukkosen perustamana Lottasäätijärjestönä, joka oli ainutlaatuinen naisten maanpuolustusjärjestö koko maailmassa. Kun Suomi joutui talvi- ja jatkosotaan, tulivat naiset mukaan ruokahuolto, lääkintä, vaatehuolto ja viestitoimintaan miesten rinnalle. Ja koska se Lottesvärt-toiminta oli jo alkanut aikaisemmin, eli vuonna 1921, niin täällähän oli perustettu Kouvolaankin varmaan tällainen lottakerho. Ja kerhoistahan ne lotat aloitti tämän toiminnan. Mutta kuinka se valinta lotaksi tehtiin ja antako ne siellä sellaista koulutusta siihen lottatyöhön? Kertokaa Helvi Lampinen. No, tästä. Niin, eli kerrokaa ihan suoraan siitä, niin. Mitä tuulitte itse siihen mukaan, siihen lottatyöhön. Laitanko mitään ihan tästä alusta? No ei, vaan kerrotte sen sillä lailla, että miten tämä lottatyö teidän osalta lähti käyntiin. Eli te tulitte sinne aikuisikäisenä mukaan, yli 20-vuotiaana. Kyllä. Ja en osaa siitä mitään. Me ilmoittauduin sinne ja minut hyväksyttiin. Niin ja sitten se oli sitä, että se oli Kymenlukalla se kokoontuminen. Joo, se oli siellä ja kerhotoiminta oli siellä. Niin. Siellä oli kuitenkin joku vetäjänä sillä. Muistatte sitten sen kerhon ohjaajan nimeä tavallaan? Ikävä kyllä, minä en nyt muista. Niin. Eli se on, ne nimet on unohtunut, siitä nimet on unohtunut. Niin. Paljon siellä oli silloin näitä lottia koolla aina? Siitäkään minulla ei ole sellaista tietoa, että olisiko parikymmentä? Niitä oli paljon. Oli varmasti useampi kymmeniä. Niin, eli se 20 voi olla sellainen keskivertoinen. Niin. Ja sitten nämä lotat tavallaan sellaisia, kun niitä kurssitettiin näihin, että oli tämä ruokahuolto, no, joka oli tärkeä sillä hetkellä tälle teidän ryhmälle. Niin. Ja siellä opetettiin yhtä sun toista, mitä tarvii. Ruualaitossa ja tarjoulussa. Niin. Joo. Eli ties vähän niitä. No tavallaan joka kodin toimintoja, mutta niin. Kun oli niin nuori vielä, niin eihän sitä kun ei ollut omaa perhettä vielä. Mitä oli kotona niin. Äitin nähnyt tekevän. Joo. Eikä sitä paljon silloin vielä osannut mitään. Mikä mieleen aina muistui, että laittaa sellaista ja sellaista. Niin, ja se oli aika yksipuolista se ruoka silloin vielä. Joo. Että sehän melkein oli jotain perunaa ja kastiketta ja keittoja ja kuuloja. Ja, että sehän oli perusruokaa tavallaan se, mitä ne opetti siellä. Aivan. Ja sitten se tarjoulutyöhän oli tietysti, että kannettiin niitä astioita ja miehet tuli syömään. Ja niin, sitten silloin vasta kun alkoi sitten tämä sota, niin silloin. Niin, se tuli silloin oikein konkreettisesti niin. Vastaan, mutta että puhutaan nyt, että sellaista harjoittelua tähän tietysti varmasti jokainen kotona kuuluu. Kyllä, niin. Mutta siellä oli sitten, että mihin ryhmään kuuluu vielä nämä lotat. Niin, eli että, se oli just tämä, niin. Kun me kerroin näistä, että on nämä eri lottavalinnat ollut. Joo. On ollut tämä viesti, on ollut ilmavalvonta, sitten on ollut tämä tällainen huolto, vaatehuolto, eli ompelu tässä mukana. Ja sitten vielä lääkintä, jossa oli sairaanhoidollista. No, minä taisin olla niin nuori vielä, että en oikein noissa ollut niin kuin mukana oikein noissa niin opettavissa tilanteissa. Niin. Joo, eli se oli vaan sellaista vähän seuraamista. Seuraamista, seuraamista. Ja oli niitä kerhojutoja, jossa siellä sitten vietimme, mutta että sitten myöhempään se oli toisenlaista. Eli kun alkoi sitten oikeastaan silloin vasta, kuulua, niin sitten tuli tämä, mitenkäs tämän tuon talvisota alkoi. Niin. Se oli marraskuun 30. päivä 1939. Mm. Niin silloin ne ilmoitti sitten, että nyt voi tulla tänne lottaa.
vapahtuiko lopputyöhön? Silloin oli sellainen, että meillä oli se tosi työ. Meidät laitettiin milloin, jossain sota-aika oli. Niin. Te olitte ensin kuitenkin Kymenruukon ruokalan siellä näissä niin sanottuja, se tarjoileva henkilökunta. Siellä autettiin niitä, missä ikinä voi. Niin, eli se epäemäntä ja sitten oli apuemänät. Ja sitten oli tämä tällainen henkilökunta, joka tarjoili sitä ruokaa ja kantoi ne puhtaat lautaset pöytiin ja likaset lautaset pois ja tiskattiin ja keittiön töitä. Aivan. Mm. Ja sitten tuli... Sitten kun tuli talvisota, niin... No se talvisota-aika oli jo niin. Niin. No sitten se oli yksi mahdollisuus, mitä ne teki niitä siirtoja. Oli toi asemalla siirtyneen muonitustyöhön myös. Siellä hoidettiin näitä sotilaita ja ei hoidettu muuten kuin ruoankaan. Niin, ruokahuolto toimi. Niin. Mm. Ja sitten tuli paljon näitä siirtolaisia ja heille oli laitettu myös ruoka siellä. Joo, eli siellä piti ruokkia monta suuta. Kyllä. Ja oli talvi ja kylmä ja pakkanen. Niin. Minkälainen asema? Se oli silloin vanha puurakennuskoulun asema. Se oli aivan sellainen pieni puurakennus silloin. Semmoinen asemahalli siinä. Asemahallia. Niin. Siinä asemahallissa, kun se ruoanjako tapahtui? Ei ulkona. Teltoissa? Ei ollut teltta muuta kuin se kenttäkeittiö. Niin. Ja siitä nostettiin näille ruokaa sitten. Mm. Ja siellä minä nyt ollut kovin pitkään aikaa sitten, minä siirrettiin sitten. Mites ne yleensä se ruoka oli? Oliko se ihan näitä hernekeittoa, lihakeittoa? No siellä on justiin näitä perusruokia, koska oli pakkanen, niin ei ne kaikki, vaikka ne oli ne kuumat ruuat, niin ne ei paljon lämmittänyt. Tällä ulkona, jos joutui syömään, jos ei asemahallin sisälle pääsi. Ei ollut asemahalli eikä sinne ollut mahdollisuuttakaan, kun se oli niin pieni silloin. Se on ulkona, oli nämä evakot ja sotilaat. Niin. Siirtolaisten määrä, mikä tuli Kouvolaan sen takia, kun tämä oli rautatien risteysasema. Kyllä, niin. Sehän siellä oli suuri määrä. Siviiliä, vanhempia ihmisiä, niissä sellaisia savo... Mitäs ne olikaan sellaiset? Härkävaunut, niin. Niin. Siirrettiin vaan mahdollisen kuljetuksen, saa järjestymään. Joo. Se oli niin kuin tärkeää. Joo. Se oli kuitenkin sitten... Tarpeen oli, että siellä oli monet kiireellä lähteneet, jotka tarvitsivat ruokaa ja lämmintä. Mm. Eli ei ollut oikeastaan monellakaan kuin vaatteet päällä ja joku huittika, jossa on joku vaateri joku mukana. Kiireellä piti lähteä siellä. Entäs nämä sotilaat, kun meitä sitten palasi lomille, mutta sitten niitä meni rintamallakin? No niin, minä en ollut silloin enää tuolla siellä asemalla. Niin se oli kuitenkin, ollaan se siitä, että se joulukuun aika. Kun oltiin ennen kuin joulu tuli, niin ja kuitenkin sitten tammikuussa vuodenvaihteessa 1940, mä ainakin näin oletetaan, että vaikka niitä muistikuvia itsellä on, niin että se olisi siirto sitten sinne Kouvolan esikunnan siihen lukkimalukalle sinne niin sotasensuuriin. Sotasensuuriin, joo. Ja siinä on kysymys Viipurista siirretystä sotasensuurista. Niin. No sinne me jouduttiin, oliko meitä siinä 4-5 lottaa, jotka muutettiin sinne sotasensuuriin. Se oli eräänlainen komennus teille. Kyllä. Joo. Oli Viipurin sotasensuurista, kun Viipurista oli tulleet nämä henkilöt ja ne tulivat sitten siihen. Oliko niillä jonkinlainen arkisto mukana kaikenlaista? Niillä varmaan oli joku sellainen, että koska ne tuli sotasensuuriin, niin kuin sotasensuuriksi sinne, siis ne Imatran, ei Viipurin. Viipurin väki, koska se oli pakko evakuoida Viipuri siitä. Joo. Venäläiset valtas Viipurin talvisodan aikaan, niin siihen ei jäänyt mitään muuta mahdollisuutta siirtyä pois. No meitä oli siinä 4-5 lottaa siellä, jotka komennettiin sinne
heidän mukaan avuksi. Niin. Teillä on hyvin tärkeä salainen työ, jota ei saanut kellekään. Ei saanut puhua niistä asioista, mitä siellä tehtiin ja mitä nähtiin. Niin. Täytyy vaan laittaa oma merkki siihen, jos luki jonkun ja siellä oli. Tai ne, jokainen täytyy ostaa auko siis niitä. Niin täytyy laittaa nimensä siihen, kuka oli lukenut. Ja sitten jos mitä sattui sellaisia, mitä piti poistaa, niin siitäkin laitettiin sitten ilmoitus, niin kuka sen on lukenut. Kyllä. Niin. Oliko siinä sellainen mahdollisuus sitten, että kun näitä tietoja joutui käymään läpi, niin että oli joku asia, joka jäi jotenkin painamaan mieltä, että mitenköhän, olinko tehnyt oikein tämän asian kohdalla? Niin, saattoi sitä joskus tulla sellaistakin, että mihin ei oikein osannut. Kyllä siitä aina selvisi. Täytyy antaa sitten sinne korkeammalle tietoa, että minkälainen on. Ja ne sitten päätti siellä sitten. Minkälainen tämä esikunnan, tämän sotasensuurin osalta nämä henkilöt olivat? Minkälaisia sotilasarvoltaan, vai oliko se ihan tällaista siviilihenkilöitä? Tarkoitatko sitä, jotka nyt lähetti näitä? Niin, jotka lähetti näitä tietoja, ja sitten nämä, jotka oli täällä Kouvolassa vastaamassa siitä sensuurin toiminnasta. No meillähän oli siellä päähenkilö, joka kaiken tutki sitten, että onko ne oikein. Joo. Oliko se joku sotilashenkilö oikein? No tässä ei ollut, ainakaan minun tiedon ei ollut sotilashenkilö, mutta siellä oli maisteri mies, joka meitä valvo sitten. Joo, eli niin. Hän oli tällä lukenut ihminen, joka osasi hoitaa tätä sensuurin niin. toimintaa. Ja hän oli koko sen sensuuritoiminnan ajan mukana, minkä aikaa te olitte siinä samassa. Kyllä, hän oli kaiken aikaa. Kestikö se sensuurin työ sitten pitempään vai päättyikö se siihen, kun tämä talvisota päättyi 13.3.1940? No minun tieten se loppui silloin, mutta kun se siirtyi sitten tämä sotasensuurikin vielä kauemmas kuin Kouvolassa. Joo, eli ja se siirtyi niin, Kouvolasta sitä siihen. Joo, ja minulla ei ollut siihen mahdollisuutta. Niin, eli niin. Silloin oli jo sitten olosuhteet aivan toiset. Joo. Ja teillähän kävi niin, että avioidutte siinä helmikuussa ja sitten kuitenkin olitte tässä lottatyössä siinä sensuurin puolella sen kyllä, siihen asti, kun tämä siirrettiin pois Kouvolasta. Silloin joo. Minulla ei ollut tilaisuutta enää lähteä. Ja sitten tässä sensuurin työssä oli hyötyä siitä ammatista, minkä olitte jo sitten tehty saada siinä lehtipainotyössä. Joo. Ammatti oli, oliko se kirjailtajana? Minä olin kirjailtaja, niin. Niin. Eli se oli just se hyvä tavallaan sen sensuuriin menon yhteydessä, kun tämä työ vaati määrätynlaisia valmiuksia, niin se kirjailtajan työ oli siihen niin kuin yksi hyvä perusasia. No tavallaan. Eli ne katsoi niin. Vähän sitä ammattitaitoa, mikä oli ennen niin. Sitä sotaa hankittu. Joo. Se oli niille niin kuin hyödyllistä tämä sensuurin ihmisten katso, että silloin pystyy tekemään sitä sellaista salaista työtä. Kyllä, niin. Niille ei oikein varmaan tavallisille ihmisille selvää kuvaa siitä, minkälainen se sotasensuurin työ on. Eli se on vähän niin kuin sellainen salaperäinen. Salaperäinen siinä, kun täytyy lukea ja huomata siellä, onko siellä kaikki oikein vai niin. Onko se joku muuhun viittava. Joo, ja paljon varmasti sellaisia asioita. Löytyi sieltä. Joo, löytyi sellaisia, jotka piti ottaa pois sieltä. Käviks nämä muuta kuin näitä, niin kuin sanotaan, sotilasasioita tämä sotasensuuri läpi? Käviks se mitään muuta asioita? No siinä, no ei oikeastaan muuta ollut kysymystä siinä. Se oli just se, että ne ei saanut mitään tiedottaa sieltä rintamalta kotiinpäin. Siis näitä asioita, mitä... Kun ne käytti jotain salakieltä sen niin. Takia, että venäläiset niin kun sitten harhautus, eikä ne pääsisi selville näiden suomalaisten toiminnoista siellä rintamaoloissa. Niin.
No jos oli joku sellainen, jota ei me tajuttu, niin se täytyy viedä sitten sinne sellaisten henkilöiden, jotka osasivat niistä lukea, mikä, mitä on. Niin. Eli jos ei ollut varma itse, että se ei ole. Ja jos siellä oli, ei saanut olla rintamalta mitään selostuksia eikä mitään näitä. Mm. Ja olisi ollut mahdollista venäläisten saada omiin käsinsä ne tiedot. Niin. Ja ne olisi taas vaikeuttanut suomalaisten joo. sotatoimia. Joo. Ei saanut olla mitään, mitä siellä tapahtui ja oli hyvää tai huonoa. Joo. Eli ne vaan oli sellaisia tavallisia kirjeitä ja oli siellä sitten ihan tyhjiä papereitakin, mutta ne tutkittiin. Niin ja sitten niin sanotusti ymmärtävät ihmiset kävi ne läpi ja jos ne olisi jotain sieltä, niin sitten saattoi siitä eteenpäin tiedottaa, jos se oli tarve, niin. Mutta sitten yleensä sensuroitiin pois. Yleensä sensuroitiin, koska eihän kukaan nyt lähetä jästiä, niin, jos ei ole mitään. Tämä onkin aika jännä. Mä en aikaisemmin olekaan haastatellut ketään, joka olisi tällaisessa sensuurin työssä ollut niin. mukana. Juuri se täytyy olla. Niin. Se nyt oli tietysti siinä se, että ei me voitu joka kirjettä lukea. Niin, eli täytyy annettiin niin. mennä läpi kirjoja, jotta tiedettiin, että niissä ei ole mitään vaarallisia asioita. Joo. Oliko se sitten tätä, oikeastaan käsittikö se näiden sotilaiden kirjeitä joko esimiehille tai sitten näitä toinen vaihtoehto oli se, että kotiin lähetettiin kirjeitä. Joo. Ja pelkäskö se, että niissäkin saattaisi olla? Niissä saattoi olla sen takia, että se on vähän niin kuin hämäs. Niin. Eli jos sotilas kirjoitti kotiin, että olen Viipurissa siellä ja meidän joukko-osasto siellä, niin sitä ei saanut sitten tietää, ei saanut mennä antaa, eteenpäin. Ei saanut antaa, joo. Että mitään ei sieltä rintamalta saanut sellaista. Niin. Eli aina piti näille sotilaallekin sitten niin kuin, varmasti niiden esimiesten painottaa sitä, että pitää kirjoittaa vain tavallisia asioita. Niin. Sellaisia, joista ei mitään hyötyä niin. venäläisille, jos ne sattumalta saa kirjeitä käsissä. Joo, ei saanut mitään olla. Joo, eli jo niin sanottu upseeriston ihmiset etenkin, niin niiden piti olla aina hyvin varuillaan. Kyllä, niin. Koska heillä on mahdollisesti sellaisia tietoja, jotka olisi hyödyttänyt sitten taas virallista. Aivan. On tämä ollut kummallista tämä sodankäynti, niin. kun se vaatii tällaistakin sensurointia näissä. Mm. Onko niin syntynyt mitään niin ihmeellistä ennen kuin ajattelee tuollaisen oman silmien jättyskirjassa? Niin. Kyllä se vaan on. On se. Siinä saa vaan monta tietoa, jos ilmoittelee sieltä niitä paikkoja. Ja Se on sitten niin. aika helppo vihollisen taas paikata. No nyt me justiin esimerkiksi on niin. näitä tällaisia, kun oli sissipartiot, jotka toimivat määrätyllä tapaa. Niin. Estääkseen venäläisten näitä tuhotöitä. Joo. Niin niiden sijaintipaikat. Nämä ei saanut. Pitää pysyä salassa. Joo. Nämä henkilöt ja nämä sotilaat niin ei saaneet ilmoittaa yhtään, missä ne ovat. Niin. Eli se oli niin sellaista salaista. Niin. Aika hurjaa, jos ei ollut mitään. Jatkamme kertomusta edelleen. Tässä on semmoinen vaihe nyt, että kun tämä talvisota päättyi ja nämä sensuurin toimetkin Kouvolassa loppuvat. Ja sitten tuli tämä lottatyö. Tavallaan lotat kotiutettiin näistä töistä kaikki. Sitä mukaan kun sotatoimet päättyi. Niin sitten oli tämä pula-aika alkoi näiden sodan tapahtumien jälkeen. Oli korttiaikaa, ruokaa ja vaatteita, jalkineita. Kaikkea oli huonosti saatavilla. Niin oliko tämä pula-aika, vaikuttiko se perheen elämään millailla? Kun ei saanut oikein aina lihaa eikä sokerihan oli yksi ja kahvi, jota on aivan mahdotonta välillä saada. Miten se vaikutti sitten muuten tässä elämässä, että saiko niitä niin kuin se sillä lailla, että kun kortti oli ja rahaa oli, niin sitten ruokaakin saattoi löytyä hyvin. Kyllä se näin oli. Ja sitten jos oli jotakin sukulaisia ja että joilla oli mahdollisuus yhtä ja toista saada ruokatavaraa, niin
kyllä sitä sai, kun oli rahaa, millä maksoi. Niin. Ja tuota... Pitää aina mustasta pörssistä. Ei tarvinnut mustasta pörssistä. Kävi jossain sukulaisissa, jotka olivat maalta, niin silloin sai sieltä ruokaa kyllä. Niin, eli niin. Maallahan kun kasvatettiin eläimiä ja siikapossu oli oikein semmoinen varmaan. Ja sitten tietysti näitä muutakin perunaa ja jauhoja, joita voi itse sitten leipoa. Ainoa oli vehnäjauhot, jota ei mennyt saada millään, kun vielä mun nuori poikani oli sairaalassa ja hänelle piti tehdä vehnävelliä vaan. Niin, eli hän ei olisi voinut muuta syödä. Muuta ei voinut syödä, kun hän sairaalassa oli jo puoli vuotta. Niin, eli hän oli niin. Sairastunut hyvin laadetta. Kyllä minä sitten sain sille aina ne... Joku järjestys niin. Kuitenkin. Onhan niitä, vaikka nyt hirveästi sukulaisia Suomalla, niin sitten kuitenkin tututtu paikkoja ja ties kertoo. Joo, että sai sieltä sen verran aina, että sai sille lapselle. Hmm. Mutta kyllä se oli vaikeaa aikaa, kyllä, muuten. Mutta kun oli ystäviä noin, joilta vaihtoi, esimerkiksi antoi itse jotain, mitä toisella ei ollut, niin sai sitten tilalle jotain muuta. Kertokas vielä se juttu, kun te sanotte, että olitte tuolla Kotkassa, matkustitte junalla Kotkaa ja niitä, siellä oli kalastajat. Silakkoi saanut. Niin. Hain sieltä silakkaa kokonaisen laatikollisen. Ja silloin sitäkin riitti pitkästi. Kellarissa piti sitten vielä. Ja... Saiko niin. Sitten mitenkään, saiko sen suolattua sen kalan? No, minä laitoin sen lasipurkkiin ja suolasin. Ja se kesti sitten pidemmän, kun ei ne mennyt pahaksi. Suolasilakassa. Niin, sehän oli perunoita, keitettiin ja suolasilakoita. Se oli ihan ja se oli ihan hyvä. Koska kalahan oli tavallaan sitten sellainen, miksikä se sanoo, terveellinenkin ruokaa. Niin. Lihaa sai ja liha ei saanut aina sille sijaliha, jossa oli paljon lätkiä, niin siinä on niin paljon rasvaa, että se on hyvä terveellistä. Mitäs pystyykö kaupungissa kasvattaa mitään tällaisia, oliko teillä niin siinä talossa, mistä olette tämä vuokralaisia, oliko se mitään mahdollisuutta kasvattaa noita kasviksia, mitään tällaisia? No meillä oli sellainen hyvä juttu, kun oli tämä pojan kummi maalta, niin me saatiin sieltä päin kaikkea, mitä nyt voi ajatella, että meillä oli silloin niin... siihen aikaan sai. Joo. Oliko heillä tällainen vähän isompi maatalo? Oli iso maatalo ja sitten me saatiin vielä niin sellainen maapaikka, että mistä itsellä kasvatettiin. Minähän kasvatin itselleni pellavaakin. Joo. Ja ruoka porkkanaa ja perunaa ja lanttua ja kaikkea. Niitä juureksia. Niin, juureksia. Niin. Saatiin kokonainen sarka omaan käyttöön. Niin. Eli sitten sai itse viljellä, kun maa saatiin sieltä, niin sai kaikki muut tarpeet kaupasta. Niin. Tämähän on ollut aikamoinen paikka tämä sillä monellekin, että kun ei tiennyt aina, että mistä sitä ruokaa hakee. Ja jos ei tuntenut ihmisiä, että paikkakuntaa oli joutunut, niin se oli varmaan tällaista. Koska pula-aika oli aikana jokaista suomalaista koskettava asia. Ei saanut tavaroita. Oli kahvista pulaa, sokerista pulaa. Ja aina ruoka-aineesta päätin, että saako sen päivän ruokaa annoksensa vai ei. Niin minä kuitenkin nyt lopuksi tähän kertoisin, että kun se talvisota on päättynyt ja sitten elettiin sitä välirauhan aikaa, niin se oli sitä aikaa, että ihmiset ei enää oikein osannut ajatella, että voisi toinenkin sota vielä syttyä perään. Mutta niinhän siinä jatkosodan kohdalla kuitenkin kävi. Että eihän se venäläinen antanut periksi invasioissa. Hän halusi vaan edelleen suomalaisilta omat alueet takaisin, mitkä suomalaiset olivat niin heiltä mukaan vienyt, eli Karjalan. Koska me nyt
ei enää käsitellä tätä jatkosodan aikaa. Helvi Lampinen ei ollut siellä mukana, niin minä vaan tähän loppuun kiitän Helvi Lampista tästä kertomuksesta. Ja tässä on aina tällainen asia, joka tulee niin kuin itsestä mieleen, että kun me eletään tässä vapaa sisämaassa Suomessa, niin me toivottaisiin jokainen, että saataisiin elää vapaana ja rauhassa edelleenkin. Minä kiitän kertoja Helvi Lampista hyvästä haastattelusta ja toivotan hyvää vointia tästä eteenpäin. Kiitos. Kiitos.